No niin, lämpimästi tervetuloa Jyväskylän yliopiston monitieteisen aivotutkimuskeskuksen aivoviikon verkkoluennoille. Tämä kansainvälisen aivoviikon tilaisuus järjestetään Jyväskylässä jo 8. kerran. Viime vuoden tilaisuuden jouduimme viime tipassa valitettavasti perumaan, kun koronan aiheuttamat rajoitukset jouduttiin käynnistämään Jyväskylässä. En olisi kyllä silloin uskonut, että emme vielä vuodenkaan päästä voi järjestää tätä tilaisuutta livenä. Mutta tässä ollaan. Toivottavasti olette monet vakiokävijät ja myös uudet kuulijat löytäneet meidät täältä verkosta. Perinteisesti aivoviikko on järjestetty Jyväskylässä yhdessä neurologisten potilasjärjestöjen kanssa. Ja tänäkin vuonna olemme saaneet keskisuomalaisten aivoyhdistysten terveiset mukaan verkkoon ja asiantuntijoita mukaan paneeliin. Olemme pyrkineet tänä vuonna ottamaan nyt kaikki hyvät puolet irti tästä verkkotapahtuman mahdollisuuksista. Eli nämä aivoviikon esitykset ilmestyvät viikon jokaisena päivänä verkkosivuille ja ne voi sieltä katsoa itselleen sopivana ajankohtana. Maanantaina Virpi-Liisa Kykyri puhuu mielen hyvinvoinnista liittyen myös pandemian tuomaan kuormitukseen. Ja Eero Haapala puhuu tiistaina aivoterveydestä, ravitsemuksen ja sydänterveyden näkökulmasta. Keskiviikkona Satu Pekkala ja Sanna Lensu kertovat, miksi meidän pitäisi miettiä myös suolen ja suolistomikrobien toimintaa ja vaikutusta aivoihin. Ja torstaina Jan Wikren kertoo, miten liikunnan aivovaikutuksia voidaan selvittää ja liikunnan roolista yleisesti aivoterveydelle. Perjantaina Mirjam Nokia kertoo, miten tärkeää uni on muistin ja mieleenpainamisen kannalta. Ja koska emme nyt tänä vuonna pysty tarjoamaan kasvotusten keskustelua aivotutkijoiden ja asiantuntijoiden kanssa, niin me päätimme järjestää tällaisen kysy aivotutkijalta luukun. Eli voit lähettää meille tämän viikon aikana mitä vaan kysymyksiä mielesi tulee aivoihin liittyen. Ja jaamme ne asiantuntijapaneelin kesken vastattavaksi. Olemme saaneet tällaisen hienon joukon aivotutkijoita ja asiantuntijoita vastaamaan kysymyksiin. Että toivottavasti saadaan kiinnostavia kysymyksiä teiltä viikon kuluessa. Ja tässä näkyy nämä meidän asiantuntijat ja tarkempaa tietoa heistä löytyy vielä sieltä verkkosivuilta. Kysymykset voi jättää verkkosivulta löytyvän kysy aivotutkijalta linkin kautta. Ja vastaukset näihin kysymyksiin ilmestyvät sitten aivoviikon jälkeen, varmasti muutaman päivän viiveellä, sinne samalle verkkosivulle. Tämän vuoden teema aivoviikolla on ajattele aivojasi, mieti muistiasi. Jyväskylän yliopiston aivoviikon puheenvuorot on perinteisesti koottu kuvaamaan myös oman alueemme ja yliopiston erityisosaamista aivotutkimuksen kentällä. Jyväskylässä tehtävää aivotutkimusta kuvaa ehkä parhaiten se, että aivot on osa muuta elimistöä ja ulottuu päästä varpaisiin. Eli keho, aivot ja mieli on ikään kuin saman asian eri puolia. Ja kun vaikutamme yhteen näistä, niin vaikutamme samalla myös muihin tämän kolmion osa-alueisiin. Eli aivojen terveyttä ja mielen hyvinvointia voidaan edistää myös kehon kautta. Ja jos mietitään tuota aivoviikon teemaa, niin siihen liittyen Jyväskylän yliopiston tutkimus ehkä lisäisi, että kun ajattelet kehoasi, ajattelet myös aivojasi. Aivot ja mielihän on kytketty toisiinsa jo pitkään, mutta viime vuosina aivotutkimus on avannut ovia koko ajan enemmän myös kehon toiminnan tutkimukseen. Sen lisäksi, että aivot ohjaa kehoa ja kehon eri toimintoja, niin myös kehosta kulkee aivoihin päin tietoa eri reittejä. Ja siksi kaikki, mitä teemme kehollamme tai mitä kehossamme tapahtuu, vaikuttaa myös aivoihin ja sitä kautta on osana selittämässä myös mielessä mielen ilmiöitä.
Esimerkiksi liikkuminen ja kehon kuormitus, tai vaikka sauna ja avantouinti, ja myös se, mitä ja miten syömme, vaikuttaa aivoihin ja sitä kautta mieleen. Nämä ovat varmasti sellaisia asioita, jotka moni oman kokemuksen kautta on huomannut. Miten esimerkiksi sopiva kuormitus, liikuntasuoritus tai kehon herättely vaikka kylmällä vedellä saa aikaan muutoksia mielentilassa ja mielialassa. Ja muitakin esimerkkejä löytyy varmaan lukuisia. Eli näiden teemojen kautta aivojen toiminnan tutkimus tulee jollain tapaa lähemmäksi jokaisen meistä arkipäivää, kun etsitään niitä tekijöitä, neuraalisia ja biologisia mekanismeja, jotka selittävät, miten ja miksi kehon eri prosessit vaikuttavat aivoihin ja mieleen. Tällainen tutkimus on myös tärkeää, kun pyritään ennakoivasti vaikuttamaan ja edistämään aivoterveyttä. Eli millainen väline kehomme voi olla aivojen terveyden kannalta. Jyväskylän yliopistossa aivotutkimus liittyy läheisesti fyysisen terveyden ja mielen hyvinvoinnin tutkimukseen ja ymmärrykseen. Tällä viikolla kuullaankin ajankohtaista tietoa aivojen ja muun elimistön vuorovaikutuksesta. Uni auttaa muistamaan ja ikään kuin huuhtelee aivot yön aikana. Liikunta voi suojata kehon lisäksi myös aivoja, muun muassa ikääntymisen mukanaan tuomilta haasteilta. Ravinto ja suolen toiminta vaikuttavat nekin aivoihin, sillä aivot ovat yksi sisäelimistämme, osa sitä samaa järjestelmää. Ja sitten aivot ja koko hermosto on olennaisessa roolissa mielen hyvinvoinnin kannalta. Mutta vaikka me tässä nyt puhumme paljon kehosta, aivot on silti sellainen erityinen elin elimistössämme siitä syystä, että siellä samat solut kulkevat mukanamme läpi elämän. Ja sama hermoverkko, joka rakennetaan kehityksen aikana, niin tukee toimintaamme ja hyvinvointiamme koko elämän ajan. Eli aivoterveyden vaaliminen on jokaiselle tärkeä satsaus sekä nykyiseen, mutta myös tulevaan hyvinvointiin. Ja tietyllä tapaa keho on yksi väline, jolla aivojen hyvinvointia voi edistää. Toivottavasti saatte näistä meidän aivoviikon luennoistamme niin joitakin uusia oivalluksia ja ajatuksia tällaiseen oman aivoterveyden edistämiseen. Tänä vuonna aivoviikon järjestelyissä on tärkeimpänä henkilönä uurastanut uusi koordinaattorimme Anniina Tuomola. Ja tiedekuntamme kampustiedottaja Kirke-Mari Hassinen on ollut isona apuna auttamassa tämän tilaisuuden järjestämisessä siellä verkossa. Iso kiitos siis heille ja lämmin kiitos tietysti myös kaikille puhujille sekä myös panelisteille, jotka ovat lupautuneet mukaan tähän aivoviikon järjestelyihin. Ja toivotan teille kaikille oikein hyvää kansainvälistä aivoviikkoa ja kiinnostavia hetkiä verkkoluentojen parissa. Toivotaan, että ensi vuonna pääsemme näkemään taas kasvotusten.